Oletteko poliittisen uranne aikana koskaan törmännyt poliittiseen valheeseen? En lähde en pysty muistamaan mitään valheen omaista asetelmaa, jos sallit, niin voidaan täältä vakuuttavammin tai uudestaan, kun mä sen kuitenkin kiellän. Mutta jos se on teille mahdollista. Joo. Ette itse ole joutunut koskaan käyttämään poliittista valhetta. Uskottavuus politiikalta menee, mikäli joutuu näihin keinoihin turvautumaan. Yhden kerran olkoon tuosta pois. Oletko itse joutunut koskaan turvautumaan poliittiseen valheeseen?